TMT Malinen on raskaan päällirakenneteollisuuden tukkuliike ja me valmistetaan tällaisia rekkojen ja perävaunujen päällirakennekomponentteja ja myydään niitä sitten eteenpäin. Aurinkoenergian investointi tuli oikeastaan, niin kuin meillä on omistajana, tämä yhtiö kuuluu tuohon Axel Johnson -nimiseen yritysryhmään ja sieltä tuli tämä asia niin, että halutaan panostaa tähän niin kuin vihreään energiaan. Ensisijainen tavoite oli tietysti pienentää sähkölaskua ja toisena tärkeänä asiana oli sitten myöskin tämä omistajalta tullut halu siihen aurinkoenergian käyttöön. Karkeasti puolet tulee nyt tällä hetkellä niin kuin kuukausittaisesta menekistä niin kuin auringon puolelta sitten, että ihan konkreettinen hyöty siitä on. Keravan Energian kanssa yhteistyö oli ihan hyvä, että me saatiin hyvin informaatiota siitä, että miten projekti etenee ja meidän yritykselle se oli hyvä investointi.